Nyt näytettiin peukkua tuolta edestä. Eli tervetuloa kaikki Kustannus Oy Duodecimin kirjailtaan täällä Oodissa. Mä vähän mietin, voiko tämmöisen aikana sanoa, että ilahduttavan paljon väkeä täällä on, mutta täällä on onneksi myös turvallisesti tilaa teidän kaikkien olla. Hieno nähdä teitä kaikkia. Ja tervetuloa myös tämän illan kaksi kirjailijavierasta, joista ensimmäinen istuu tässä mun vieressä, eli Krisse Lipponen. Ja tuolla seuraavaksi odottelee vuoroansa Katja Myllyviitä. Mutta ilta menee vähän tämmöisellä protokollalla, että ensin juttelen Krissen kanssa ja sitten seuraamme liittyy Katja. Ja me jutellaan ehkä siinä tovi. Ja sitten teille yleisölle, jos teille tulee jossain vaiheessa jotain ajatuksia tai kysyttävää, niin mä toivon, että pistätte vähän sinne mietintämyssyyn siksi aikaa, että lopuksi jätetään sen verran aikaa, että voidaan ottaa vaikka yleisökysymyksiä molemmille illan kirjailijoille. Ja tervetuloa, Krisse Lipponen, sosiaalipsykologi ja psykoterapeutti. No kiitoksia, kiva olla täällä. Sinun kirjasi nimi on Resilienssi arjessa. Ja mä heti aloitan tämmöisen pienen jumppatuokion. Eli käsi ylös, kelle kaikille sana resilienssi on tuttu. Wow, ihanaa. Eksakki. Eli melkein kaikki kädet nousi. Ja ensimmäinen kysymys sulle ei voi olla oikeastaan mitään muuta kuin, että mitä se resilienssi tarkoittaa? No, resilienssi tarkoittaa hyvin paljon kaikkea. Yksinkertaisimmillaan kapeasti ehkä ymmärrettynä se on vaikeuksista selviämisen kykyä, erilaisista hankaluuksista, muutoksista, hyvinkin haastavista tilanteista. Laveammin ymmärrettynä se on myös hyvin arkisista haasteista ja hankaluuksista selviämistä ja myöskin myönteisiin muutoksiin sopeutumisesta, mukautumisesta, oppimisesta. Se on kaiken kaikkiaan joustavuutta, kasvu ja oppiminen ja kehitys kuuluu siihen isosti. Mutta se kertoo myös juuri siitä erityisesti selviytymiskyvystä, kuinka me kestetään haasteita ja hankaluuksia. Ihmismieli on käsittämättömän vahva. Mikään materiaali tai kone tai laite, mitä ihminen osaa rakentaa, ei ole yhtä kestävä ja joustava kuin ihmismieli. Me kaikki tunnetaan ympäriltämme ihmisiä, jotka on selvinnyt vaikka minkälaisista asioista. Tämä kuulosti ihanalta. Mikään kone ei pärjää ihmiselle. Jos tämä kirjan nimi olisi ollut, kun suomen kielessä ilmeisesti on sillä tavalla ihan yhtä lailla kattavaa sanaa kuin tuo resilience tai resilienssi, niin jos tämä kirjan nimi olisi ollut joku muu, eli joku noista joustavuudesta tai selviytymiskyvystä, niin mikä se olisi voinut olla? Saaks jättää vastaamatta? Saa. Eli siis sun mielestä se on niin hankala, tai siis niin paljon kattava sateenvarjo sana, että sitä ei oikein voi yhdellä sanoa. Joo, no mä ymmärrän sen, ainakin mitä enemmän aiheeseen on perehtynyt, sitä laveammaksi käsite kasvaa selvästi mun mielessä. Tässä on varmaan se tavallinen ilmiö, että mihin tahansa me ruvetaan perehtymään tai kiinnostumaan, niin sitten me nähdään sitä kaikkialla. Ja mitä enemmän resilienssistä lukee, niin sitä enemmän se resilienssi näkyy kaikenlaisissa arkisissa isoissa ja pienissä ilmiöissä. Ja sitten siinä on tärkeää huomata, että sehän on samaan aikaan sekä yksilöä että ryhmää tai yhteisöä koskettava käsite. Me helposti ajatellaan sitä aina yksilön näkökulmasta, mutta se koskee ihan hyvin, ihan samalla tavalla erilaisia yhteisöjä ja ryhmiä. Kun sä sanot, että sulla on resilienssin kanssa tapahtuu tämä niin sanottu kuplafolkkari-ilmiö, että sä näet kaikenlaista, niin kerros mulle, että mitä sä näet nyt ihan heti? Keksit sä jotain resilienssiä nyt tästä hetkestä? No mitähän mä olisin tästä hetkessä vielä keksiä. Me selvittiin kaikki, että me saatiin nämä mikit käyntiin, vaikka se kestää aina jonkun aikaa. Arkisempia mun mielestä resilienssikokemuksia on IT:n kanssa kaikenlaiset haasteet, mitä me kohdataan joka päivä. Ainakin minä menetän hermoni, useimmiten selviän niistä kuitenkin, mutta sehän on naurettavaa, miten vakavasti ne ottaa. Loistavaa. Mun mielestä se on hyvä, että arkistaa tavallaan, että resilienssi on nimenomaan tämä mikin auki saaminen ja kaikki IT-kommervenkit. Me ollaan siis ilmeisesti vähän niin kuin hyvän elämän äärellä. Olennaisesti joo, koska hyvää elämää, jossa ei olisi vaikeuksia, niin ei tässä maailmassa taida olla. Et niin kauan kuin me
eletään elämää, vaikka se olisi kuinka onnellista ja täydellistä, niin sinne tapahtuu myöskin hankalia ja vaikeita asioita, isompia ja pienempiä. Ja se meidän kaikenkaikkinen onnellisuus tai hyvinvointi riippuu olennaisesti siitä, miten me tullaan toimeen niiden vaikeiden asioiden kanssa. Hyvien asioiden kanssahan on helppo tulla toimeen useimpien meistä. Me tykätään kaikesta, mikä on miellyttävää ja kivaa. Mutta sitten kun tulee niitä hankaluuksia, niin miten me osataan suhtautua niihin, toimia niiden kanssa niin, että on mahdollista jatkaa kaikesta huolimatta. Resilienssi ei tarkoita sitä, että ei sattuisi, ei tuntisi tuskaa. Ikävät asiat satuttaa ja tulee hyvinkin vaikeita tunteita ja kokemuksia. Mutta resilienssi sisältää sen, että siihen rinnalle tulee muutakin. Me löydetään merkityksellisyyttä, me löydetään tulevaisuuteen näkyjä, me löydetään omia vahvuuksia, tärkeitä asioita, joilla me kaikista huolimatta mennään eteenpäin, vaikka joku polku olisi vaikka päättynyt, jotain asiaa ei enää esimerkiksi voi sairauden tai jonkun muun takia. Sä sanoit tuossa aluksi, että sit me jo, niin kun tiedetään, että on ihmisiä, jotka on selvinnyt vaikka mistä. Niin varmaan jokainen meistä joskus ajatellut tuttavistaan tai kuuluista tarinoista, että miten ihmeessä jotkut ihmiset todellakin on selvinnyt vaikka mistä. Ja sitten joku saattaa niin kuin naksahtaa sillä tavalla, että ehkä meidän mielestä vähän niin kuin pienemmästä vastoinkäymisestä. Miten se selittyy? Tämä ei ole mikään pieni kysymys. No se on aika suuri kysymys. Se, miten mä ymmärrän sen, kun olen kahlannut kaikenlaista kirjaa ja muuta läpi, on se, että eihän me tiedetä. Meillä ei ole olemassa mitään yhtä tai kahta tai kolmea tekijää, jotka selittää sitä. Ne koostuu hyvin monista pienistä asioista, sekä se kestävyys, selviäminen, että se, että sit jossain kohti tulee raja vastaan, ei enää kestäkään. Täytyy hakea vauhtia, niin kuin sanotaan, että haetaan vauhtia pohjalta. Niin me ollaan myös kaikki nähty niitä kohtia, että joillakin se selviämisen ja kestämisen kyky murtuu jossakin kohdassa. Se ei kerro sitä, että ihminen olisi heikko tai huono. Se kertoo sitä, että oli liikaa siinä kohdassa sitä, mitä se olikin, ja sitten haetaan uudestaan niitä voimia sopivassa tahdissa. Mutta tämä ei ole suorituslaji, tästä ei voi kisata, tämä ei ole sitä, että kuka on kaikista resilientein, siitä ei jaeta palkintoja, vaan tämä on ihan oikeasti sitä, miten me eletään oman näköistä elämää. No, miten voi ajatella, että onko resilienssi semmoinen, voiko sanoa, peritty ominaisuus, voiko sitä oppia? Voinko lapsesta kasvattaa resilientimmän henkilön? Lapsesta voi varmasti yrittää kasvattaa resilientimmän henkilön, mutta me kaikki tiedetään, me ollaan kasvattu useimmat esimerkiksi sisaruksien kanssa samoissa perheissä, aika samana ajankohtanakin monet meistä, ja me ollaan koettu se eri lailla, me ollaan poimittu sieltä eri juttuja. Aikuisena, kun ihmiset rupeaa keskustelemaan sisarustensa kanssa, niin ilmenee, että kasvettiinko me samassa perheessä. Eli me poimitaan eri juttuja. Me voidaan vanhempana yrittää vahvistaa lapsen resilienssiä erilaisilla tavoilla, ja sitten me voidaan toivoa, että käy hyvin. Keskimäärin ihmiset kehittyy resilienssissä elämän myötä aina. Iän myötä tulee lisää resilienssiä, koska me ollaan kohdattu useampia hankaluuksia ja haasteita, me ollaan opittu, että okei, asioista voi selvitä. Yksi ystävä juuri sanoi, kun parisuhde päättyi, ja se oli kauhea, että se oli pitkäaikainen parisuhde, mutta hän sanoi, että sen avioliiton päättymisen jälkeen, tämä sen jälkeinen 8 vuoden suhteen päättyminen ei ollut enää niin kauheaa, koska hän tiesi, että siitä voi selvitä. Hän selvisi avioerostakin, joka oli maailmanloppu silloin, ja nyt hän tietää tämän suhteen päättymisen kohdalle, että tästäkin voi selvitä. Se ei poista sitä tuskaa, mutta se tuo sen tulevaisuuden näkyviin, että tästäkin voi selvitä. Onko nämä sitten itse asiassa, onko näissä tämmöisissä meidän sloganeissa tai vanhan kansan viisauksissa tai muissa, niin kun, mikä ei tapa vahvistaa, niin onko niissä joku tämmöinen piilos, joku resilienssiviisaus? Niissä on oikein hyvä resilienssiviisaus piilossa, ja sitten niissä on tosi vaarallinen kaksiteräinen miekka. Eli jos me käydään sanomaan sellaisia asioita ihmiselle, joka on jonkun tosi vaikean, tosi kovan kriisin tai hankaluuden keskellä, kärsii itse jostain pahasti. Ja sitten mä menen sanomaan, että no sä varmaan vahvistut ja kasvat ihmisenä ton myötä. Ja se on oikeastaan väkivaltaa, kun se ihminen ei ole vielä siinä kohdassa, että hän on vahvistumassa tai kasvamassa, vaan hän on, jos hän on vielä siinä ihan oikeasti kärsimyksessä, eikä vielä pysty näkemään muuta isompaa. Se on taitolaji, mistä me tunnistetaan tasapainoillaan siinä rajalla, että milloin voi lähteä tarjoamaan myös tota näkökulmaa. Pakko kysyä tässä kohtaa, että mitä siinä kohtaa voisi sanoa, että se olisi jollain tavalla sitä tulevaa resilienssiä tai orastavaa resilienttiä, mielen laatua vahvistavaa?
No, kirjan nimessä lukee arjessa. Mä lähtisin aina hyvin arkisista pienistä asioista nostaa esiin jotain, juuri niin kuin sä kysyit, että mitä resilienttiä tässä tilaisuudessa. Niin ihan sama vaikka sen ihmisen kanssa kohdatessa, että mistä mä näen kaikesta huolimatta, että sä muistit, että kahvia voi tarjota, kun kaveri tulee käymään. Se kertoo siitä, että sulla on sun selviämistä mukana. Mä en sanoisi sitä ihan just näin, mutta sillä idealla. Ratkaisukeskeistä. Niin. Mehän ollaan siis paitsi hyvän elämän äärellä, niin me ollaan niin sanotun positiivisen psykologian äärellä, josta on viime vuosina meillä Suomessakin aika paljon enemmän puhuttu. Mikä se on? Onko se meidän kansanluonteessa jotain? Vai kun aina niin kuin puhuu positiivisesta psykologiasta tai monasti kuulee semmoista yäk. Onko tämä jotain tämmöistä amerikkalaista yltiö? Kaikki on great ja fabulous ja kaikkea muuta. Että eikö me nähdä niin kuin muuta kuin nyt se plussapuoli? Mitä se positiivinen psykologia oikeastaan on? Mistä sinä olet kiinnostunut tai lähtenyt? No, positiivinen psykologia syntyi vuosituhannen vaihteessa selvittämään sitä, mitä me voidaan tieteellisesti tietää, miten onnellisuuteen ja hyvinvointiin voi vaikuttaa. Se oli täysin tutkimaton ala. Me oltiin tutkittu pääasiassa edelliset 150 vuotta pahoinvointia, kärsimystä, erilaista hankaluutta, mitä ihminen kohtaa. Ja nyt tajuttiin, että täytyy tutkia sitä, mitä ihminen ja elämä on myös parhaimmillaan. Me tarvitaan tieto molemmista puolista. Ja tämä resilienssin tutkimus on lähtenyt vauhtiin tämän positiivisen psykologian myötä, koska jokainen tietää, että elämähän ei ole vain sitä, mitä se on parhaimmillaan. Ja silloin meidän täytyy tutkia sitä, että miten selvitään niistä vaikeuksista, miten vahvistetaan itseämme toisiamme siinä, että miten me selvitään niistä vaikeuksista, mitä elämään kuuluu. Se, että se positiivinen sana nostaa näppylöitä monille, niin musta se on ymmärrettävää. Se on varmaankin suomalainen ongelma, mutta se ei ole vain suomalainen ongelma, sitä kuulee muualtakin. Silloin kun positiivinen psykologia syntyi, niin ne ihan vakavissaan mietti, että sen nimi olisi tullut nimeksi olisi tullut vahvuuksien psykologia, joka olisi ollut ehkä vähän parempi nimi, koska se olisi kertonut siitä orientaatiosta enemmän, että mistä me ollaan kiinnostuneita, siitä mitä ihmiset on parhaimmillaan, millaisia kykyjä ja vahvuuksia niillä on. Positiivinen on sellainen sana, että se on niin helppo ymmärtää väärin, ja positiivinen psykologia voidaan ymmärtää niin, että mikä vaan tuntuu hyvältä, niin se on hyvä. Ja mitä enemmän hyviä tunteita, niin sen parempi. Sitähän siellä ei sanota, vaan siellä sanotaan, että tilanteeseen sopivia tunteita. Ja me tarvitaan niitä myönteisiä tunteita. Tosiasia on niin, että elämä usein huolehtii meille niitä kielteisiä tunteita. Niitä ei tarvitse etsiä ja tilata, niitä maailma tarjoaa. Meidän tarvitsee itse pitää huolta, että me löydetään rinnalle myös niitä myönteisiä tunteita. Ja tämä on tavallaan se positiivisuusulottuvuus siinä. Se ei tarkoita sitä, että olisi vain positiivista, koska sellaista ei ole olemassakaan. Mikä sut saa alun perin kiinnostumaan positiivisesta psykologiasta tai tästä resilienssistä? Onko se erityisen resilientti tai positiivinen? Ainakaan mä en ole positiivinen. Mutta sä vilautit sen ratkaisukeskeisyyssanan. Eli koska ratkaisukeskeinen terapia ja työnohjaus ja koulutus on se, mitä mä oon tehnyt 20 vuotta. Ratkaisukeskeisyys, joka rakentaa hyvää elämää juuri näistä arkisista pienistä askeleista ja asioista, puhuu älyttömän samasta asiasta kuin mistä positiivinen psykologia puhuu. Niitä ei voi rinnastaa yksi yhteen, vaikka ne puhuu ihan samoista asioista ja jopa samoilla sanoilla, koska ratkaisukeskeisyys on kiinnostunut siitä, että mikä yksittäisen ihmisen kohdalla toimii, mikä just tämän ihmisen tai tämän ryhmän kohdalla, mikä heitä auttaisi. Positiivinen psykologia on lähtenyt perinteisen länsimaisen tieteen suunnasta tekemään sitä samaa asiaa, eli katsomaan isoissa massoissa, mistä me voidaan keskimäärin tietää, mikä ihmiselle tekee hyvää ja mikä toimii. Näihin keskimääräisiin totuuksiin sisältyy se ongelma, että se mikä keskimäärin auttaa ihmisiä, niin auttaako se sua tai mua vaikeudessa, niin sitähän me ei tiedetä. Ja sitten mikä tänään oli Hesarissa se sama vanha juttu, että kun kaikki kokeellinen psykologinen tutkimus tehdään keskimäärin amerikkalaisilla yliopisto-opiskelijoilla. Ja amerikkalainen yliopisto-opiskelija ei ole sama kuin koko ihmiskunta, se on hyvin kapea otos ihmisistä. Ja silloin me tiedetään tosi paljon keskimääräisen amerikkalaisen yliopisto-opiskelijan hyvinvoinnista ja onnellisuudesta esimerkiksi positiivisen psykologian tutkimuksista. Mutta tiedetäänkö me keuruulaisen maanviljelijän hyvinvoinnista sen perusteella, niin ei. Meidän täytyy tutkia sen maanviljelijän kanssa itse, mikä hänelle vaikuttaa. Onko keuruulaisella maanviljelijällä sun käsityksen mukaan keskimäärin itsemyötätuntoa? Vai onko hän sellainen ihminen, joka on mieluummin sellainen, joka ruoskii itseä ja vaatii itseltään liikaa, ehkä ankara?
Sitä meidän pitäisi kysyä keuruulaiselta, mutta jos me halutaan yleistää, niin ehkä suomalaisessa kulttuuriperimässä itsemyötätunto ei ole ollut se päällimmäinen juttu. Ehkä me voidaan selittää sitä historialla sodan jälkeisillä ajoilla ja niin edelleen. Tai ties millä, mistä joen mutkasta me on tultu tänne, mitä sieltä on tullut mukana. Mutta ehkä se ei ole suomalaisessa kulttuurissa päällimmäinen juttu, että voisi olla itselleen hyvä ystävä, lempeä ja myötätuntoinen. Resilienssi on isosti sitä itsemyötätuntoa. Ne ei ole sama asia, mutta ne menee hyvin pitkälle päällekkäin. Miten me voidaan olla itsellemme ymmärtäväisiä ja huolehtivaisia ja hoivaavia vaikean tapahtuman tullen sillä lailla, kun me voidaan ystävää tai omaa lasta lohduttaa ja hoivata. Tuo olikin hyvä, kun sä puhuit tuosta sodasta, sodan jälkeiset sukupolvet ja muut. Jos me ajatellaan niin kuin, taas vähän näitä sloganeita, että onko meillä sitä talvisodan henkeä, aina välillä palataan siihen ja toisin sanoen sisua, että meillä olisi sisua. Niin sisuhan ei välttämättä ole resilienttiä. Ja jokin kiinnostava piirrehän tässä on, mä kysyn vielä kohta lisää tästä suomalaisesta kulttuurista. Mikä niiden suhde sitten on? Voiko sisu olla lempeää sisua, eli resilienttiä sisua, vai onko sisussa aina myös se semmoinen, ehkä niin kuin, sanoisinko semmoinen vähän kovempi, ehkä semmoinen, että se sisu voi myöskin, niin kuin mä kutsun usein, että niin kuin naksahtaa se resilienssi, että se ei kestäkään. No mun mielestä sisusanan etymologiassa on jo siis tämmöinen sisupussityyppinen sisukkuus sisäänrakennettuna, joka voi olla tarpeen jossakin kohti joidenkin ongelmien kanssa selvitessä, ja se voi olla yksi osa resilienssiä, mutta se on hyvin kapea juonne siellä sisällä, mä sanoisin sen niin. Koska resilienssiin kuuluu olennaisesti se avun pyytäminen ja yhdessä selviäminen, niin että käytetään omia kykyjä, ympäristön kykyjä tai ympäristön tarjoamia mahdollisuuksia. Sisukkuuteen kai perinteisesti kuuluu se, että se on yksilölaji ja löydetään itsestä ne kaikki viimeisetkin voimanrippeet sen jonkun asian hyväksi. Sitä tarvitaan resilienssissä monesti. Monet hankaluudet ja monet vaikeat tilanteet on semmoisia, että sisu on todella hyvä ominaisuus. Mutta sisu yksin voi johtaa siihen, että jää yksin. Ja sitten ne voimat loppuu myös siihen, että yksin yrittää ratkaista semmoista asiaa, mihin voisi myös saada tukea tai ymmärrystä jostain muualta. Entä sukupolvet, jos me ajatellaan niin kuin näitä vielä elossa olevia, hyvinkin elossa olevia jollain tavalla sotaan nähneitä tai sotaan liittyneitä sukupolvia, baby boomereita ja milleniaaleja ja mitä kaikkea vielä tässä onkaan, niin, näetkö sä eroa niin kuin siinä kyvyssä resilienssiin? Jaa. Se voi olla varmaankin erilaista, mutta en mä osaisi kuvitella, että sitä olisi jollakin ikäluokalla enemmän tai vähemmän. Se ehkä haasteet, mitä kohdattiin sodan jälkeen, oli todellakin erilaisia, mitä kohtaa nuoret pätkätyöläiset nykyisin. Tai kahvila- ja ravintola-alan työntekijät, nuoret työntekijät korona-aikana. Ne haasteet on hyvin erilaisia kuin miten oli asutustilallisilla, mikä vaatii enemmän tai vähemmän, niin en mä tiedä, voidaanko me kuinka paljon historiassa ajan yli vertailla, että mitä tämä oli, ennen kuin oltiin keuhkotautiinkin paremmin. En tiedä. No myöskin se vaikuttaa tietysti, kuinka paljon asioista voitiin silloin puhua. Hmm. Ja sodan jälkeen hän on hyvin monilla perheillä ja se oli oikeastaan ylisukupolvisia salaisuuksia. Ja mennään jo tuonne vähän Katjan aiheeseen, eli häpeään. Hmm. Ja se aiheutti sitä, että ei uskallettu puhua, ei voitu puhua niistä asioista, ei voitu jakaa. Kyllä. Mä luulen, että tämä on todella iso asia, kuinka paljon meidän kulttuuri on avautunut oikeastaan 20 vuoden aikana jo sen suhteen, että mielenterveysongelmista voi puhua monista sellaisista asioista, mitkä oli aika lailla sanottamattomia vielä 20 tai 40 tai 60 vuotta sitten, niin nykyisin niistä voidaan puhua. Nuoriso selvästikin tekee sitä ehkä taitavammin kuin ikääntyneemmät ihmiset, mutta siis nuorison toivo, eikö se ole aina ollut vähän sillain? Mutta kyllähän meillä on ollut hyvin sanaton kulttuuri, mutta ei se ole vain suomalainen piirre tietenkään sekään. Hmm. Tästä pääsen yhteen lempiaiheeseen, eli sosiaaliseen mediaan. Ja nyt jos ajatellaan puhumista ja tunteiden jakamista ja hyvässä ja pahassa, niin miten sä näet, en tiedä kuinka paljon seuraat sosiaalista mediaa, Facebook, Instagram-tyyppistä, että minkälaista tämä touhu on, Twitter nyt ehkä ei ole semmoinen resilienssin niin kuin hyvä kehto, mutta näetkö sä siinä jotain,
resilienttiä. Ihmiset jakaa aika paljon myös yksityisiä asioita, jotkut jopa sairauksiaan ja saavat niitä tykkäyksiä ja peukkuja ja hymynaamoja. Kyllähän se on yhden tason tukea, mitä sieltä saadaan. Se tietenkin mahdollistaa sit myös kiusaamisen ja ulkopuolelle jättämisen, mutta se, että sä saat peukkuja ja tsemppitoivotuksia, niin se on tosi tärkeää niissä vaikeissa kohdissa. Ja ihmiset monasti puhuu siitä, että kuinka merkittävää se oli, että ihmiset tulee kommentoimaan ja toivottamaan jotakin vaikean tilanteen tunne. Vähintäänkin yhtä tärkeää mun mielestä on se, että kun Suomessa ei ole ehkä niin tyypillistä toisen iloon tai hyvään kokemukseen osallistuminen, niin Facebook ja muut nämä paikathan on sitä, missä me ollaan opittu kaikki painamaan peukkua tai sydäntä. Me tykätään siitä, kun sulla on ollut hauska ilta ja sä oot laittanut hyvän kuvan siitä, niin me tykätään, että jes, Anjalla oli kivaa. Koska tämä on se, mitä me tarvitaan siihen sosiaaliseen liimaan, että me osataan jakaa myös hyviä kokemuksia, osallistua toisen iloon. Ja se hyvien kokemusten jakaminen mahdollistaa sitä, että sit jos mulla on vaikeaa ja mä tarvitsen sulta apua, kun me on osallistuttu myös toistemme iloon, niin me pystytään pyytämään apua ja antamaan apua, kun meillä on siinä suhteessa on sitä voimaa rakennettu jo sen hyvän kautta, jotta siitä hankalastakin selvitään. Aika iso, yksinkertaistettu kysymys. Miten mä voisin oppia olemaan resilientimpi? Saat sanoa kaikki mahdolliset keinot, mitkä tulee mieleen. Mä oon ihan hirveän tylsä. Mä sanon, että se oppiminen alkaa siitä, että huomioidaan niitä kohtia arjessa. Yksi iso peruskysymys on, kun meillä on suomen kielessä oikeat kunnollista sanaa resilienssille. Tämä on huono anglismi tämä resilienssi, mutta se nyt on ilmeisesti vakiintunut meille. Mutta et se, että miten me opitaan huomaamaan niitä selviämisen kohtia, niitä, missä asiat meni jollakin tavalla pieleen tai lukkoon, isommin tai pienemmin, ja mitä mä sitten tein, mitä mä löysin, kelle mä soitin, keltä mä kysyin, mistä mä hain apua, miten mä ratkaisin sen ongelman. Se on se ensimmäinen viisaus, mistä me tutustutaan niihin taitoihin, mitä mulla jo on. Ei kannata aloittaa opettelemalla uutta tässä kohti, vaan kannattaa ensin tunnistaa ne, että okei, tiedonhankinta on mulle tyypillinen selviämisen keino. Kas, nyt mä oon taas tekemässä sitä. Mä kohtasin jonkun ongelman, mä oon hankkimassa hirveästi tietoa siitä. Ja sitten mä voin hetken päästä kysyä, että no onko jotain muita tapoja kuin tämä tiedonhankinta, mitä mulla on ollut aikaisemminkin käytössä, mitä mä voin nytkin tehdä. Mä oon arjen tutkija ihan selvästikin. Ihan arki. Mutta kerro vielä, ennen kuin annetaan Katjalle tuo toinen tuoli tuossa käyttöön, että miten sä niinku itse sitten, mistä sä ammennat? Kirjassa sä kerrot ja muuten oot kertonut, että sä kirjoista ja historia tuo sulle perspektiiviä. Mistä sä haet lisää sitä resilienssiä? No mä oon sanonut, että luonnossa liikkuminen on mun kuntosali ja meditaatio ja resilienssikeskus. Koska no siellä on se hetkessä oleminen ja meditaatio ja tarkka havainnoitseminen välittömästi täytyy olla mukana, jos tekee pidempiä retkejä ja vaelluksia. Ja sitten siellä on koko aika se tilanne, että tulee uudenlaisia ongelmia, uudenlaisia haasteita eteen, pieniä ja isompia asioita. Ja sitten täytyy miettiä, mitä tehdään, miten tämä ratkaistaan. Ja siinä on se jatkuva riemu, että oho, nyt mä oon täydessä sumussa, täällä ei pysty suunnistamaan, mitäs nyt tehdään. Ja sitten löytyy tapa, että miten me päästään eteenpäin kaikesta huolimatta. Se on mun henkilökohtainen resilienssitreenikenttä. Mikä se sitten on sen resilienssin vastakohta? Mä aina pohdin asioita vastakohdittain. Jos sen pitäisi sanoa, niitä voi olla useampiakin toki. Ja onkin varmaan. Resilienssin vastakohta on varmaan jossain määrin se hyytyminen tai jäätyminen tai lamaannus, mikä kuuluu myöskin siihen kohtaan, kun tapahtuu jotakin isoa ja vaikeaa tai oivaltaa jonkun jutun. Se on ihan ok hyytyä ja jäätyä ja lamaantua. Se tarvitaan joskus siihen prosessiin. Mutta sitten siinä on joku, missä kohti pitäisi myöskin löytää jotain jo siihen rinnalle, että se ei ole pelkkää sitä jäätymistä ja pysähtymistä. Resilienssi sisältää jonkinlaisen aktiivisuuden, toiminnallisuuden aina, että jotain lähtee liikkeelle, jotain lähtee toimimaan ja tekemään. Ja se on tämä tämmöinen toimijuus ja pystyvyys on yksi keskeinen resilienssin osatekijä, mistä löytää arjessa sen ensimmäisen jyväsen, että ai nyt mä muistin, että mä yleensä juon aamukahvia, nyt mä laitan aamukahvia. Tämä on nyt kahvipainotteisia nämä mun esimerkit, mutta se nyt on suomalaisessa kulttuurissa aika syvällä tämä kahvi. Kiitos Krisse. Kiitos. Kiitos. Ja mä muistutan tässä vaiheessa vielä, että sitten jos heräsi Krissen puheesta kysymyksiä, niin otetaan ne sitten siellä loppupuolella.
Ja sä puhuit tuossa, kun kysyin tuosta resilienssin vastakohdasta, niin tietysti semmoisesta jähmettymisestä, niin yksi semmoinen inhimillinen tunne, joka ihmistä voi tehokkaasti jähmettää, invalidisoida elämää, on häpeä, josta kirjoittaa Katja Myllyviita. Tervetuloa Katja tänne toiselle tuolille istumaan. Kiitoksia. Toinen psykoterapeutti ja tietokirjailija. Katja, tervetuloa. Kiitos, kiitos. Ja jotenkin tämmöisen sillan mä löysin tästä nyt sitten, että häpeäkin voi olla semmoinen jotenkin resilienssiä lamauttava tunne. Sun uuden kirjan nimi, joka on siinä pöydällä sun edessä, itse asiassa samoja sävyjä kuin mulla tänään päällä, no, on häpeän hoito. Oikeastaan sama, mä taas jumppautan vähän ennen kuin alan kysellä asioita, että uskattaudutteko nostamaan siellä toisianne katsomatta kenties käsiänne, että kuka on joskus tuntenut oikein semmoista kunnon häpeetä? Okei, nyt ei ehkä hihkasta vai hihkastaanko? No, mutta ehkä me kaikki tiedämme etukäteen vähän, että mistä jatkamme puhetta. Mitä on häpeä? Mitä kaikkea se on? No häpeä on kans sellainen aika laaja spektri. Ja jotenkin se jumiutuminen ja jäätyminen sopii siihen aika hyvin. Ja mulle tuli mieleen tuosta sun pohdinnasta, että tavallaan tässä kirjassa aika paljon niin kun, käsitellään sitä, että itsekriittisyys ylläpitää sitä tavallaan jäätyvää häpeää, kun sitten taas itsemyötätunto auttaa tavallaan niin kun, sallimaan itselleen sen avuttoman ja heikon, ehkä jäätyvänkin puolen, ja ehkä saamaan sitten sitä liikkeelle panoa siitä jäätymisestä käsin. Et sillä lailla kuulostaa jotenkin samalta, samantyyppiseltä prosessilta. Kyllä. Mä käytän tässä, mä viljelen, kun mä oon aina miettinyt näitä, että miten paljon suomen kielessä on häpeää liittyviä semmoisia tokaisuja ja muita ehkä häpeää jollain tavalla myös voimistavia tässä kulttuurissa. Päästään kohta siihen, kun mä kysyn näistä Katjalta, niin aloitan näin, että häpeäkseni mun täytyy tunnustaa, että mua kiinnostaa henkilökohtainen aspekti, että mikä sut sai kiinnostumaan häpeästä, häpeän tutkimisesta? Tämä on tämmöinen niin kuin, tavallaan niin kuin kirjapolku, mikä mulla näissä kirjojen kirjoittamisessa usein on, että edellisestä kirjasta jää jotain hampaankoloon ja sitten haluaa perehtyä siihen seuraavassa kirjassa. Eli mä oon kirjoittanut näistä perustunteista edelliseen kirjaan ja häpeä jäi siinä käsittelemättä. Ja sitten mä oon käynyt tämän kouluttajapsykoterapeuttikoulutuksen ja siinä sitten piti valita lopputyön aihe, niin valitsin ilman muuta sitten häpeän, koska se oli jäänyt siitä edellisestä paketista käsittelemättä. Ja siinähän riittää kyllä. Onko sulla joku semmoinen, tai no, taisit sinäkin äsken nostaa kätesi, tai edelleenkin häpeäkseni täytyy tunnustaa, että vieläkin kysyn, että onko häpeä sulle semmoinen, onko sulla vaikea tunne? Onko sun ollut koskaan vaikea myöntää, että olet hävennyt jotain? No, mä ajattelen, että se on jollain tavalla niin kuin aina läsnä, kun muita ihmisiä on paikalla. Että puhun tuossa kirjassa siitä tavallaan häpeän fysiologisesta puolesta, että se ohjaa meitä moneen suuntaan. Esimerkiksi niin kuin tänne tullessa, niin mulla oli sellainen olo, että voisiko joku muu tulla tänne mun puolesta hoitamaan tämän. Eli niin kuin halu vältellä kertoo häpeästä. Ja sitten kuitenkin häpeään liittyy niin kuin halu tulla nähdyksi, mikä ehkä sai mut sitten tulemaan tänne kuitenkin. Että tällaisten niin kuin ristipaineiden alla oleminen, niin se on mun mielestä sellaista perusinhimillisyyttä ja kertoo jotenkin siitä meidän laumakäyttäytymisestä ja häpeästä.
kun sä sanot noin, että, tai kerrot itse asiassa tässä tuommoisen asian, että olisi melkein voinut työntää jonkun muun ovesta sisään ja puhumaan, niin välillä tuntuu, että tässä ajassa olisi jotenkin helpompi. Nämä on mun tuntemuksia, että aina voi kyseenalaistaa, että olisi niin kuin helpompi ehkä puhua häpeästä tai mokaamisesta. Jos ajattelee, että häpeääkin on niin kuin pienempää keskikokoista ja vähän isoja häpeitä, semmoisia jähmettäviä, niin voiko se olla niin? Mikä sun tuntuma on? Voiko olla vähän helpompi niin kuin kertoa häpeästä? Mitä häpeää? Stand-up-koomikot vitsailee kaikista noloimista mokista ja on pieniä klubeja, joissa kerrotaan kaikki päiväkirjojen kautta kaikki häpeät. Niin. Ollaanko me resilientimpiä ikään kuin tässä kohtaa? Niin. Väitä vastaan, sä oot selvästi sen näköinen. Niin, mä mietin sillä lailla, että tavallaan niin kuin sen käyttäytymisen funktio ei koskaan tiedä, ellei sitä tutki niin kuin yksilöllisesti, että sama käyttäytyminen voi tarkoittaa ihan eri asiaa eri tilanteissa ja eri ihmisillä. Että jos joku kertoo stand-up-illassa omista häpeäkokemuksistaan, niin peittääkö hän sillä jotain, mitä hän häpeää vielä enemmän. Että tavallaan niin kuin, tämä häpeän purkaminen on tavallaan sellaista sipulin purkamista. Että, Mutta aiheuttaako se yleisössä sitten helpotusta tai jotenkin tunteen, että tämä on sallittua myös minulle, kun tuolla oli hänen motiivinsa tai mikä hyvänsä, niin voiko se ikään kuin levittää sitten ympärilleen ehkä enemmän sellaista myötätuntoa omaa? Kyllä varmaan just tämä niin kuin jakaminen, niin se mallintaa sellaista, että mitä on niin kuin ok, minkälaisista asioista on ok puhua tässä tilassa ja tässä yhteisössä. Että sitä varmaan niin kuin myös somessa paljon tehdään, niin kuin te tuossa äsken puhuitte. Että. Niin ja tämä tavallaan, niin kuin mä sanoin, että siinä on vähän niin kuin nämä noloimmat mokat ja muut, että voi sanoa, että jos voisi sanoa näin, niin tämmöisissä me puhutaan ehkä niin kuin jostain kevythäpeistä. Että kun tässä on niin kuin niitä sitä iskostunutta tai niin kuin semmoista hyvin niin kuin massiivista häpeää, niin me puhutaan tietysti toisesta semmoista elämää invalidisoivasta häpeästä. Joo. Kerro vähän, miten sellainen häpeä, iso häpeä tai elämää vaikeuttava häpeä voi saada alkunsa? No tuossa kirjan alkupuolella aika paljon käsitellään ihan kehityspsykologiaa, kiintymyssuhteita ja tavallaan pienen lapsen sosiaalistumista, sitä kun me opitaan tämän oman laumamme jäseneksi. Ja mä ajattelen, että siellä kohtaa, kun lapsi kasvaa tavallaan, harjoittelee sitä suhteessa olemista toisiin, niin siinä on niin kuin sellaiset kohdat, missä voidaan ikään kuin suojata yksilöä sellaiselta myrkylliseltä häpeältä. Nimenomaan niin kuin siinä, että ollaan sen lapsen kanssa niissä hankalissa kohdissa. Että se yksin jäämisen tuska on tavallaan niin kuin siellä usein taustalla silloin, kun semmoinen iso häpeä syntyy ja se usein niin kuin vaikuttaa sitten myös aikuisuudessa vielä. Et etsitään erilaisia keinoja jotenkin keksiä vaikka mitä erikoisuuksia, että voidaan säilyttää ikään kuin muiden ihmisten kiinnostus ja sillä lailla niin kuin yhteys toisiin. Että ihmisistä tulee hyvin niin kuin luovia ja me käytetään tosi paljon energiaa siinä, että me nähdään paljon vaivaa siinä, ettei me jäätäisi lauman hylkäämäksi. Entä semmoinen taakkasiirtymä? Entäs jos tavallaan se kasvuympäristössä siinä ihmiset häpeävät tai pieni lapsi tietysti vaistoo aika herkästi esimerkiksi sen, että jos jostain ei puhuta tai peitellään, piilotellaan asioita, että ne ei ole niinku suotavia tuoda esille tai ne on suotavia, että josta puhutaan. Näetkö sä paljon tämmöistä? Joo. Aikuiset terapiassa käyvät miettii paljon sitä, että kun on lapsena joutunut piilottamaan paljon joitain asioita,
mitä on lapsuuden perheessä ollut, niin miten se vaikuttaa sitten sellaiseen niin kuin ikään kuin valheellisen minän vahvistumiseen, että on tavallaan niin kuin kokemus siitä, että pitää näytellä jonkunlaista roolia koko ajan ja on pelko siitä, että mä jään kiinni siitä, että sen, että mä en olekaan pätevä tähän mun ammattiin tai siis huijarisyndrooman kaltainen. Huijarisyndrooma esimerkiksi. Että ei koe tavallaan niin kuin, omaksi sitä, minkä on kovalla työllä hankkinut, vaan siinä on edelleen semmoinen niin kuin, vähän niin kuin peitetarina, tunnelma. Mä mietin vähän tässäkin sukupolvia, jos ajattelee tuonne sodan jälkeisestä sukupolvista, heidän salaisuuksistaan ja häpeistään, ei niin kauhean pitkä aika, noin vanhempia tai isovanhempia, ja silloin on peitelty ja häpeilty sodasta palanneiden isien ehkä mielenterveysongelmia, ehkä alkoholismia, ehkä perheen tragedioita muutenkin, niin miten tällaista voi purkaa? Joo, usein siis surun kautta, että käsitellään sitä, että minkälaisia tilanteita siellä ikään kuin lapsen näkökulmasta on ollut siinä perheessä, mitä se on tarkoittanut niin kuin lapsen tarpeiden kannalta, että on joutunut piilottelemaan ja valehtelemaan ja jättämään joitain asioita kertomatta sen takia, ettei vanhemmille koidu siitä mitään ikävyyksiä. Että tavallaan lapsen tarpeethan on silloin ohitettu hyvin systemaattisesti. Niin sellaista surutyötä tehdään paljon sen suhteen. Eli tuossa tavallaan lapsesta voi tulla niiden aika monipolvistenkin taakkojen kantaja, kun joutuu pitämään sisällään ja ei voi kertoa. Ja sitten jos omassa elämässä tapahtuu, no viime aikoina me ollaan puhuttu paljon tästä koulukiusaamisesta tai kouluväkivallasta, sitten jos itseen kohdistuu esimerkiksi kiusaamista tai väkivaltaa, se lisää sitä taakkaa ja niin kuin sanoit, että ei halua ehkä huolestuttaa, niin sekin on tietysti yksi tapa hävetä ensinnäkin sitä, että on se kohde kiusaamisessa ja toisaalta sitten sitä, että ei halua vanhempiensa jo isoa taakkaa niin kuin lisätä. Joo. Tässä on aika paljon kannettavaa häpeää, kannettavaa. Kyllä. Lapset tosi paljon lukee sitä omista vanhemmistaan, että lapset haluaa tuottaa iloa vanhemmilleen, ei he halua kertoa, että on vaikeuksia koulussa ja sitten tietää, että äidin ilme ei muutu iloiseksi, vaan surulliseksi ja se on lapselle niin kuin intuitiivisesti jo sellainen välteltävä asia. Jos ajattelee niin kuin lasten kasvatusta, niin tietysti tulee sellainen mieleen, muutenkin tuntuu, että vanhemmat ovat aika paljon huolissaan kaikista tunteista ja että ne saa ikään kuin lapsi saa terveen mielen. Niin jos lapsi, tietysti jos ajattelee tätä someaikaa taas, lapset vertailee aika paljon kaikkea, paitsi perheissään, vanhemmissaan, sisaruksissaan, vaatteissa, kaikessa vermeissään, niin sitten miten, kun se häpeän tunne kuitenkin, siinä on tiettyä evolutiivisuuttakin, palataan vähän siihen, eli toisin sanoen se on niin kuin hyödyllinenkin tunne, niin miten niin kuin jollain tavalla ohjata lapsi tuntemaan semmoista niin kuin kummalliselta kuulostaa tarkoituksenmukaisen kokoista häpeää, että käsittelemään häpeän tunnetta? Mä oon ottanut tähän sellaisen linjan, että vanhemman ei tarvitse tavallaan vahvistaa häpeää lapsessa. Että riittää se, että lapsi oppii kokemaan niin kuin sopivan verran syyllisyyttä. Loppu tulee niin kuin itsestään, näin mä ajattelen. Että vanhemman tehtävä on kertoa lapselle silloin, kun lapsi käyttäytyy toista lasta kohtaan ikävällä tavalla. Ja nimenomaan selittää se tällainen. Niin rauhallisesti kuin silloin on mahdollista, että mahdollisimman tarkasti, että mikä siinä meni pieleen ja minkä takia. Että se on tavallaan se teko, mikä meni pieleen, että lapsi on silti ihmisenä ihan ok. Että tavallaan
tässä on tämä syyllisyyden ja häpeän ero, että ajatellaan, että sitten jos vanhempi tavallaan niin kuin ei itse siedä niitä omia tunteita, mitä se lapsen käyttäytyminen herättää, niin tulee yllyke lähteä pois siitä tilanteesta tai tavallaan niin kuin menettää malttinsa ihan täysin tai jollain tavalla piiloutua, niin silloin lapsi kokee, että hän on niin kuin lähtökohtaisesti jotenkin vääränlainen. Että näissä on niin kuin tällaiset häpeä versus syyllisyys ero. Entäs jos lapsi häpeää jotain liian vanhan mallista kännykkää tai hörökorvia? No joo, päästään ehkä semmoisiin niin kuin eettisiin keskusteluihin siitä, että mitä on hyvä elämä. Ja no niin, se elämä menee vähän ristiin rastiin niin konkretiaan. Siis että selittää niin ikään kuin se asia, että miten näihin asioihin voi suhtautua, jos kuulee joo niistä vielä ulkopuolisilta. Et, koska joo se lienee monille kuitenkin jatkuvasti kyllä realiteetti lapsille, kun vertaillaan. Kyllä. Mä ajattelin, että siinä kohtaa on hyvä tavallaan sanotaan validoida. Tämäkin on tämmöinen niinku samanlainen kuin resilienssi, että vaikea suomentaa. Eli niinku jotenkin osoittaa sille lapselle, että se on ihan niinku ok tuntea, että tuntuu kurjalta, että joku on sanonut kurjasti ja on uudempia puhelimia ja meillä on nyt nämä vanhat mallit ja olisi kiva aina, kun olisi uusia juttuja. Ja sehän on ihan totta, että saa tavallaan niinku tuntea niitä ikäviä oloja siitä, mutta silti voi olla ihan topakkana, että nämä on nyt tässä kohtaa meille ihan riittävän hyviä. Että tavallaan semmoinen niinku tietynlainen jämäkkyys myös niinku tuo sellaista auktoriteettia vanhemmalle sitten. Että se on se vanhempi, joka tietää, mikä on ihan riittävästi. Millä kaikella tavalla häpeä ylipäänsä voi ohjailla meidän elämää? No kyllä mä ajattelen, että niinku tavallaan se ohjaa aika paljon ihan sen kautta, että tämä häpeä on niinku tämmöinen sosiaalinen tunne tosiaan, niin kuin tuossa alussa jo puhuttiinkin, että jos se on jollain tavalla läsnä näissä meidän yhteisöissä ja sosiaalisissa tilanteissa, niin toki se silloin myös meitä ohjaa. Mutta voi ajatella niin, että semmoinen näiden häpeän ja syyllisyyden ja nolostumisen niin kun, positiivinen puoli on se, että ne auttaa meitä huomioimaan muita. Että tavallaan ilman tätä niin kun tunnespektriä näiden häpeän sukusten tunteiden, jos ei meillä olisi niitä, niin kyllä me niin kuin aika trampeja kaikki oltaisiin, että mitä siitä sitten tulisi. Että silleen mä niin kuin aina koitan lohduttaa, että kun ihmiset tähänkin kirjaan varmaan niin kuin tarttuu sillä ajatuksella, että hoidan tämän häpeän nyt pois, niin on hyvä aina, kun tunnistaa sitä häpeää, että se niin kuin kertoo siitä, että me ollaan vielä inhimillisiä. Ja huomioidaan. Eli toisin sanoen palaan tuohon, mitä äsken sanoin tuosta evolutiivisuudesta, että tavallaan millä tavalla se on siis hyödyllinenkin tunne tai tärkeä. Haluatko sä vielä sitä joo ydintää? No jos mä mietin sitä sieltä lapsen näkökulmasta, niin lapsi tavallaan siinä sosiaalistumisen vaiheessa, kun hän alkaa niin kun tunnistaa sen, että mitkä on nämä kirjoittamattomat säännöt tässä ryhmässä, ja sitten hän tunnistaa niin kuin itsensä sellaisena yksilönä yhtenä tässä porukassa. Ja sitten kun hän alkaa niin kuin tavallaan lukea muiden ihmisten ilmeitä ja eleitä, että toiminko mä nyt oikein, niin silloin hän alkaa oppia tuntemaan häpeää, että se jotenkin häpeän tunteminen edellyttää paljon sosiaalisia ja kognitiivisia taitoja. Että jos mä ajattelen, että jos ei ymmärrä ryhmän sääntöjä tai ei osaa erottaa itseään erillisenä muista, eikä osaa lukea muiden niin kuin näitä ilmeitä ja eleitä, niin silloin ei välttämättä pysty tunnistamaan häpeää. Et mä sanoisin, että se on isompi ongelma kuin se, että kärsii epämiellyttävästä olosta aina silloin tällöin tai aika useinkin.
Että kyse on just siitä, ettei se häpeä nouse niin intensiiviseksi kuitenkaan, että se estäisi osallistumasta näihin ryhmätilanteisiin. Mä palaan vielä tuohon tämän jälkeen, mitä sanoit, kiusaamiseen tai väkivalta. Oli se nyt sitten tapahtu koulussa tai työpaikalla tai missä muussa sosiaalisessa tilanteessa. Että sen yksi lopputulematunnehan on usein ihmisellä se, että se aiheuttaa elinikäisen häpeän tunteen ja sen tunteen, että minussa on se vika. Oletko sä tätä paljon tavannut, törmännyt? Mitä siitä ajattelet? Onko se, tai itse asiassa kysyn vielä senkin, että voiko olla niin, että siinä on motiivinakin se, että kun sä saat ihmisen häpeämään, oli se nyt koulukaveri tai työtoveri tai vaikkapa naapuri ihan mitä hyvänsä, niin että se häpeä lamauttaa sen toisen valtapelissä. Niin, se on aikamoinen niin kuin vallan väline myöskin tuottaa toiselle häpeää. Ja on varmaan niinkin, että toiset on niin kuin alttiimpia tuntemaan häpeää. Et jos mä mietin just sellaisia kilttejä lapsia, joita usein, jotka jää yksin, joita helposti kiusataan, niin heillä varmaan on myös niin kuin nämä häpeäantennit niin kuin virittynyt helpommin. Et he on sillain niin kuin hyviä kohteita tavallaan sille kiusaajalle, joka usein niin kuin siirtää sit jotain omaa pahaa oloa siihen kiusattuun. Et sellaista pahan olon siirtoahan se kiusaaminen on ja häpäiseminen lapsilla ja aikuisilla. Puhuttiin elämänmittaisesta tai siitä jäätävästä häpeästä tai elämää invalidisoivasta häpeästä. Sen seuraushan voi olla se, että me kehitetään erinäisiä niin kuin turvastrategioita. Tai jotenkin, että me esimerkiksi jouduttaisiin tilanteisiin tai niin poispäin. Niin kerro vähän näistä turvastrategioista. Millaisia me saatetaan kehittää? Joo, semmoinen Nathanson on kehittänyt tällaisen häpeän kompassin. Ja sitä käytän kompassina tässä omassa kirjassanikin. Eli hänen mukaansa häpeä ohjaa niin kuin tavallaan neljään eri pääilman suuntaan, eli siellä on tavallaan vihasuunta, vihaa joko muita kohtaan tai itseä kohtaan, että vihalla voi peittää tavallaan sen häpeän, ja se on sillai looginen, jos ajattelee, että siinä häpeässä on just se semmoinen jäätyvä ja lamauttava, todella epämiellyttävä tunne, kun ei pysty tekemään mitään. Et ihmisen jotenkin meidän käyttäytymistä ohjaava perusperiaate on usein niin kuin me halutaan hallinnan tunnetta, niin viha tavallaan antaa sen hallinnan tunteen, niin se on sillain miellyttävämpi kokea. Se antaa niin kuin voiman tunnetta ja energiaa. Niin se on sillain looginen pakoreitti pois häpeästä, on se viha. Mut et sit riippuu tavallaan ihmisestä ja siitä oppimishistoriasta ja persoonasta, että kohdentuuko se viha sit enemmän muihin ihmisiin, onko se paha muualla vai onko se itsessä, onko se tämmöinen niin kuin itsekriittisyys ja itseinho, jolloin se kohdistuu sit itseen. Sitten näitä muita reittejä on välttelykeinot, erilaisia välttelykeinoja, niitä on tosi paljon erilaisia. Mainitse joitain tavallisia. Päihteet on tyypillinen, millä voi puuduttaa olon pois tai tuottaa jonkun ikään kuin vastakkaisen tunteen. Ja sitten työnteko, rajaton työnteko, jos on kaoottinen tunne-elämä, niin työtä tehdessä voi kokea jonkunlaista järjestystä, just sitä hallinnan tunnetta. Ja sit narsismi lasketaan myös tänne välttelykeinoihin. Se on tämmöinen niin kuin mielen sisäinen häpeän välttelykeino, eli siinä siirretään tavallaan kaikki häpeän tunteet niin kuin muihin ihmisiin. Et voi katsella niin kuin yläpuolelta muita. Ja olla itse aina ikään kuin puhdas siitä häpeästä. Toi on kiinnostava narsismilla ja häpeällä.
on siis tämän kaltainen suhde. Mm. Joko sä mainitsit kaikki kompassin osat sitten siinä vielä? Sitten oli vielä se vetäytyminen, mikä on tavallaan tämä, mistä jo puhuin aikaisemmin. Sitä ajatellaan, että se on niinku se ikään kuin tervein muoto. Ja minkälaisia käyttäytymismalleja se voi tuottaa? No sitä vetäytymistäkin voi ajatella, että se on niinku tavallaan semmoinen niinku laaja spektri, että semmoinen ihan se, että mä niinku välillä katon poispäin, niin se on niinku tämmöinen lievä vetäytyminen, ja se, että mä eristäydyn niinku 3 kuukaudeksi ja laitan selkäkaihtimet kiinni ja puhelimen pois päältä, niin se on sitten toisessa päässä. Eli ollaanko me jo lähellä sitten niin masennuksen oireitakin? Joo, kyllä. Mutta sillä lailla voi ajatella, että jos se pysyy niinku tämä oma strategia siellä vetäytymisessä, eikä anna sen jäädä niinku päälle liian pitkäksi aikaa, niin kyse on tällaisista normaaleista prosesseista. Että häpeä tällaisena ohimenevänä tunteena niin on ihan ok. Mä mietin äsken Krissen kanssakin näitä suomalaisia lausahduksia. Ja mä mietin, onko häpeää liittyviä mitään positiivisia, koska tulee heti mieleen tämmöiset niin kuin jostain kirjallisuudesta aika paljon, että ettes häpeä ja sun kanssa saa hävetä silmät päästä. Ja, no tää on ehkä vähän positiivisemmasta päästä, että hopea ei ole häpeä, mitä kuulee, kun urheilijat on joskus sanonut, mutta sitten on vitsejä, jossa ehkä se on se just se itse ankaruus tai jotenkin semmoinen etukäteishäpeä tai myötähäpeä tai mitä se on, jos me ajatellaan näitä lukuisia vitsejä, suomalainen, ruotsalainen ja norjalainen lähti sinne tai tänne. Ja musta se norsu-juttu on aika hyvä, kun muut miettii tietysti, niin kuin norjalainen voisi miettiä, nyt mä keksin sen, kun mä muistan ikinä tämmöisiä, että löytäisikö norsuöljyä tai ruotsalainen voisi miettiä jotain kuningastaan, mutta suomalainen miettii, mitä norsu ajattelee meistä. Että tavallaan onko tässä kansallista niin kuin viitekehystä, että ollaanko me jotenkin erityisen niin kuin häpeävää porukkaa, onko meistä tämmöinen reflektoivaa vertailevuutta tai alemmuutta, joka tuottaisi enemmän häpeää? Tämä on just tämä tosi vaikea, kun on vaan niin kuin kokemus tästä suomalaisuudesta, niin miten mä voin niin kuin verrata sitä, millaista olisi olla niin kuin espanjalainen ja sitten, että kokisiks mä vähemmän niin kuin häpeää espanjalaisena, niin vaikea sanoa, mutta kyllähän ne niin kuin ajatukset menee sitten tosiaan sinne sodasta selviytymiseen ja siihen niin kuin siihen ikään kuin näiden häpeältä suojautumistrategioihin niin kuin sen työnteon kautta, että semmoinen on niin kuin jotenkin sosiaalisesti aika sallittua ja jopa suotavaa niin kuin edelleen sanoisin, että jos miettii näitä Nathansonin kompassin suuntia, niin varmaan niin kuin sitä työtä saa tehdä niin kuin aika paljon ennen kuin kukaan tulee sanomaan, niin kuin, että pitäisikö sun vähän jo vähentää tuottavuutta. Mä takerun nyt vielä näihin kulttuurisiin eroihin. Mä mietin sitä, kun sä mainitsit Espanjan, tai jos mietitään yleisemmin vaikka Välimeren maita, niin jolla on kokemuksia sodasta. Sielläkin on sodittu ja siellä on ollut tauteja ja nälänhätiä ja kaikkea muuta vastaavaa. Mutta voisiko olla, että jossain kulttuureissa se ilon ilmaisemisen tavat tai yhdessä olemisen, elämisen, ehkä jopa ravinto voi vaikuttaa raskas mielisyyteen, ehkä joka voi olla semmoista häpeän aluskasvillisuutta, että onko ilolla ja häpeällä sitten, ilon ilmaisemisella ja häpeällä, me tullaan vähän tuonne resilienssin puolellekin tässä taas, mutta nämähän kulkee vähän tälleen. Siis ainakin mä mietin, että just toi yhteisöllisyys varmasti vaikuttaa niin kuin siihen, että kuinka voimakkaana niin kuin häpeää koetaan ja kuinka yleisesti se tuottaa ongelmia. Että jos mä ajattelen, että häpeä ohjaa niin kuin eristäytymään ja usein niin kuin sen oman avuttomuuden ja heikkouden tämmöinen kompensaatiokeino tai
selviytymisstrategia on nimenomaan se pärjääminen, tekeminen, suoritusten saavuttaminen, joilla niin kuin pääsee poispäin siitä ikään kuin siitä, etten selviä, niin silleen mä ajattelen, että nämä on niin kuin, se on aika ahdasta olemista ja se voi vaikeuttaa ikään kuin sitä avun pyytämistä ja sitä sellaista sen jakamista, että ei ehkä aina jaksakaan. Jos miettii vielä, mä palaan sitten tähän, miten häpeällä voidaan ohjata, niin jos yhteiskunnallisesti ajattelee, niin sitä voi ajatella, että se on myös aika hyvä työkalu, koska sillä voi saada ihmiset vaiennettua. Tai mä palaan nyt sitten taas tähän sosiaaliseen mediaan, että jos kun siellä kiehuu ja aika niin kuin roimaa palautetta voi tulla, ihminen saattaa, kun kokee tietysti, että saattaa tulla häpäistyksi aika herkästi, ja ne on aika massiivisia lynkkauksia, mitä tänä meidän aikana saattaa kohdistua, niin miten me voitaisiin suojautua muuta kuin vetäytymällä tai vaikenemalla? Vaikuttaako tämä niin kuin pelko häväistyksi tai häpäistyksi tulemisesta jotenkin meihin myös niin kuin isommin yhteiskunnallisesti? No kyllähän tässä on riskit silleen, että jos mä mietin näitä, että mitä vaihtoehtoja on, niin tämä vetäytyminenhän nähdään sellaisena aika sivistyneenä keinona kuitenkin, että ei lähde taistelemaan, ei lähde niin kuin tavallaan siihen someraivoon mukaan, mikä olisi sit yksi keino niin kuin ikään kuin suojautua häpeältä. Että kyllä mä ajattelen, niin kuin, että ihan sen auki puhuminen on varmaan niin kuin sellainen hyvä keino, että kuvata sitä, että miltä tuntuu tällainen prosessi, mitä tapahtuu, ikään kuin auki puhua sitä, että jos jonkun asian jakaa ja minkälaisen ikään kuin vastaanoton se saa, niin miltä se tuntuu, mitä seurauksia sillä on. Ei mulla muuta tule mieleen tästä. Nämä on varmaan aika yleisiä kokemuksia. Mä luulen, nykypäivänä on tai jotain avautumisia ehkä tästä olen lukenutkin. Mitkä asiat ehkä, jos sun pitäisi sanoa, että tässä ajassa meistä ihmisistä saattaa tuntua, että mä nyt, tähän ei voi olla tilastollisia havaintoja ehkä, mutta onko vielä niin kuin esimerkiksi alastomuus tai seksiin liittyviä niin kuin häpeän tabuja paljon meillä? Miten sä koet? Onko tässä niin kuin tapahtunut jotakin? Niin, kun ihmiset on kuitenkin aina yksilöitä, että jokainen saa niin kuin kokea ne omat häpeäkokemuksensa oman kehon kanssa varmaan ihan jokaisessa ajassa ja jokaisessa sukupuolessa. Mutta voisi ajatella kulttuurisesti, että me puhutaan aika paljon enemmän seksuaalisista asioista tai ahdistelusta. Taisi olla tämän päivän Hesarissa nuori näyttelijä tehnyt esimerkiksi elokuvien ja näyttämön, taisi olla etupäässä elokuvien niin kuin intiimeistä kohtauksista ja saanut ihmiset puhumaan avoimesti siitä häpeästä, mitä he on tunteneet, kun he on joutuneet näyttelemään näitä kohtauksia, niin jotenkin mä koin aika paljon itsestä lukiessani helpotusta ja ehkä se liittyy sinun Krissan kuvaamiin tunteisiin, että minusta oli jotenkin hieno ajatus, että joku on haastatellut ihmisiä siitä, ja he eivät olleet puhuneet tästä häpeän tunteesta. Siellä oli vanhempiakin näyttelijöitä joukossa, ja he ovat kaikki nämä vuodet olleet hiljaa, ja nyt he voivat sanoa sen ääneen. Joo. Että tavallaan ajattelin tätä, että tämä keskustelukulttuuri saattaa tuoda semmoisen myöskin niin kuin yksilöille ja vaikka ihmisille, jotka tulee terapiaan, niin useinhan se esimerkiksi Me Too toi jonkinlaista niin kuin semmoista sallimusta siihen, että minä voin avautua tästä asiasta, joka minua on painanut ja hävettänyt näin kauan. Mutta mä kysyn sultakin vielä tähän meidän lopuksi, että mikä se on sitten se häpeän vastakohta? Häpeän vastakohta on tämmöinen autenttinen ylpeys, eli semmoinen, että voi olla iloinen siitä, että on,
on tehnyt jotain ja asettanut itselleen jonkun tavoitteen ja saavuttanut sen. Ja siitä voi olla ylpeä, asettumatta silti muiden yläpuolelle. Se oli tällainen. Eli autenttinen ylpeys. Joo, pikamääritelmä. Kiitos. Tässä kohtaa me voitaisiin varmaan huokasta pikkasen ja antaa aplodit Katjalle ja Krisselle. Kiitos. Kiitos tähän asti. Toivottavasti jaksatte pitää vielä hetken niitä toivottavasti heränneitä kysymyksiä. Ja jäin siihen itse myötätuntoon, armoon ja siihen tavallaan, että joita asioita, näitä vastakkaisia aikamme kyllä lietsoo, kun meidän pitäisi kilpailla ja jaksaa ja puurtaa ja suorittaa. Niin ootteko te kokenut itse kuitenkin, teette useampia töitä, että te olisitte joskus joutunut niin kuin puhuttelemaan itseänne siitä lempeästi. Kuinka usein? No, kuinka usein? Aloitetaan Krisestä. Sinussa heräsi reaktio heti. Armollisuutta. Niin, eikö se kuulu ihmisyyteen? Mä jotenkin tykkään siitä, ei itsemyötätuntoa, vaan kaiken kaikkiaan itämaiseen psykologiaan kuuluvasta ajatuksesta, että kielteiset tunteet helposti erottaa meidät muista. Me ajatellaan, että mä oon yksin, mä oon ainut, jos tuntuu näin pahalta. Ja mua hävettää, kun mä sanoin äsken, että sä siirsit tuolia, nyt mua hävettää, että häpäsinkö mä sut, kun mä sanoin sen tässä näin. Ja sitten samalla mä tiedän, että niin, että se on inhimillistä, että se mun ei tarvitse mennä kotiin yksin häpeämään, vaan mä voin tietää, että no muillekin voisi käydä näin, ne voisi heittää jotakin ja sitten ne voisi miettiä, että olikohan tämä nyt ihan ok. Ja se on mun mielestä yksi itsemyötätunnon ydinkohta ja resilienssin ydinkohta myöskin se, että tajuu, että mä oon niin kuin muutkin. Me ollaan kaikki erilaisia ja sitten me ollaan kuitenkin kaikki samanlaisia. En mä tiedä, vastaisiko tämä kysymykseen. Ehkä mä vähän vielä tarkentaisin, että onko sulla jotain tapaa puhua itsellesi, niin kun silloin jos alkaa pyörä pyöriä isosti ja tekee mieli tehdä 10 työtä yhtä aikaa. Ja, no mä otan siihen tuon häpeä sanan kyllä, okay. Koska mun mielestä se on noloa, mun mielestä se on hävettävää, onko mä näin hölmö? Mä ihan oikeasti puhuttelen itseäni sitä kautta, että jos ihmiset kysyvät, että mitä sulle kuuluu, ja mä sanon, että ihan hirveä kiire. Niin mun mielestä se on noloa ja hävettävää, koska eihän nyt täysjärkinen ihminen väkisin järjestä itseänsä hankalaan tilanteeseen. Ja silti toistuvasti teen niin. Niin se on se, millä mä sitten yritän saada itseäni hieman järjestykseen. No mutta onko se nyt hyvänä aika sentään lempeätä sanoa, että olenpa minä hölmö? Mun ajatuksessa se on siinä kohti, kun en mä pistä itseäni mihinkään ristikuulusteluun ja syyllistelyyn. Mä totean, että kyllä, mä olen hölmö. Mun mielestä on niin kuin, sehän on tosiasioiden toteaminen. On hölmöä tehdä näin, taas olen tehnyt näin. Nyt täytyy vähän miettiä, että mitähän mä voin fiksata. Nyt mä kysyn sulta vielä uudestaan. Että muistatko sä, että mitä lempeää sä olet viimeksi sanonut itsellesi? Mun mielestä se on ymmärtävästä ja lempeää. Mä oon tehnyt taas, tää on mulle tyypillistä. Mulle tapahtuu tällaista, mutta ei se ole vaarallista. Eikä se ole ei se tee mun silmissä, se voi tehdä ehkä muiden silmissä musta huonomman ihmisen. Mun silmissä ei tee huonompaa ihmistä, mä tiedän, että mulle käy näin. Mut voisiko siihen löytää, että jos takerun taas niin kuin sanoihin, että jotain muuta, että olenpa minä, mikä muu se voisi olla kuin hölmö. Olenpa minä ahkera. Yritänpä taas kaikkeni. Yritänpä olla hyödyllinen ihminen kaikille muille. Niin, se on ihan hyvä yritys sanoa sen hyvän kautta, mutta kun musta ei tunnu sillä kohti, kun mä oon tajunnut sen, että tämähän nyt on älytöntä, eihän näin paljon voi tehdä. Niin, silloin mä joudun hyväksymään. Mä ajattelen, että kun resilienssin, tämä kertoo ehkä, kun mä sanon siihen, että mä en ole optimisti sun kysymykseen. Niin kun resilienssin ydinhän on se, että tosiasioiden tunnistaminen. Pystyy sanomaan, että nyt mä oon tehnyt tyhmästi. Ja mä ajattelen, että se on se mun selviämisen ydin, että tämä ei ollut kauhean fiksua, mä oon tehnyt näin, mä voin antaa sille ymmärryksen, hyväksyä, että näin mä tein. Ja sitten mun tarvii miettiä, että no voisinko mä tehdä jotain muuta. Sä oot varmaan sitten kumminkin keittänyt kahvia jossain vaiheessa. Aika monasti. No entä ja kilauttanut kaverille. Okei. No entä Katja? Mikäs se kysymys olikaan? Ihan ajatus siitä, että kuinka hellit semmoista niin kuin armollista, lempeää puhetta itseäsi kohtaan, kun kuitenkin teet paljon töitä ja sulla on monta rautaa tulessa. No niin kuin välillä menee paremmin ja välillä menee huonommin ja se on ihan ok. Ja
tavallaan tähän kiireen hallintaan, niin kyllä mä siihen koitan niin kuin välitsit sanoa myös sellaista, että jos on vähän väsynyt olo tai ylikierroksilla, niin se on ihan ymmärrettävää, että jos niin kuin kalenteri näyttää tältä, että tämmöinen olo tulee, jos on näin paljon kaikkea, että se ei ole tavallaan niin kuin, se ei ole valuvika, vaan se on ehkä semmoinen käyttäjän vika. Tosiasioiden tunnistaminen. Eli taas mä kaipaan vielä niitä lempeitä sanoja, sanotko itsellesi, nyt tulee mieleen itse asiassa Eeva Kilven yksi runo, jossa se niinku taputtaa itseään, että sinä ihana pieni nainen, tai miten se nyt menikään, että on välillä itselleen niinku lempeä. Onko sulla semmoista, onko sulla mottolausetta? Ei mulla varmaan mottolausetta ole, mutta kyllä mulla vähän tuollaista taputtelua kyllä esiintyy. Ja kyllä mä niinku sen koitan aina tavoittaa, että mä teen näitä asioita, koska nämä on oikeasti niinku mun arvojen mukaisia. Ja mä koen, että teen niinku tärkeää työtä ja näistä, mitä nyt olen tehnyt, niin en mä olisi niinku mistään malttanut kyllä luopuakaan. Niin. Että luultavasti teen jatkossa on ihan... Ehkä meillä sitten sentään kuitenkin molemmilla. Jatkossa ihan samalla tavalla. Vaikka jokaisen kirjan jälkeen mä aina onkin, että juu, enää ei. Sitten toinen asia, mistä puhuttiin kummankin kanssa, tai te puhuitte, niin on tietysti se, että no, liittyy tietysti itsemyötätuntoon sekin niin kuin tavallaan heikkoudesta, sen heikkouden myöntämisestä, haavoittuvuuden, haurauden myöntämisestä. Miten se on suhteessa näihin teidän aiheisiin? Aloittaa vaikka Katjasta, että... Niin. Voinko mä hyväksyä, mä teen jatkokysymyksen, kun näen, että ehkä vähän jäit miettimään, että voiko tavallaan se, että mä ylipäänsä myönnän, että mä voin hävetä, niin liittyykö se tavallaan siihen, sä puhuit toisaalta autenttisesta ylpeydestä, mutta että jos mä myönnän haavoittuvuuteni ja haurauteni, niin mä todennäköisesti myönnän sen, että mä häpeän sitä sun tätä. Joo. Sillain niin kuin tässä tulee nyt jotain tässä sun kysymyksessä, mikä niin kuin jotenkin tuo sen, että mistä mä tykkään tässä häpeässä, että tavallaan niin kuin se haavoittuvuus, että se on niin kuin meissä läsnä ja niin kuin se, että mä voin olla autenttisesti ylpeä siitä, että mä nyt sain tämän kirjan tehtyä, niin se ei niin kuin poista ollenkaan sitä, että mä oon ihan yhtä haavoittuva häpeälle niin kuin joka hetki kuitenkin, mutta että jotenkin tavallaan tämä, että ihminen on niin monipuolinen olento, että meissä on niin kuin samaan aikaan niin kuin siemenet niin moneksi. Ja tavallaan saman päivän aikana voi olla niin kuin tosi haavoittuva ja tosi heikko ja tuntuu, että mitäköhän tästä tulee. Ja sitten niin kuin tunnin kuluttua mulla on ihan toinen olo jo. Että tavallaan niin kuin sen salliminen jotenkin ehkä tuo niin kuin sitten sitä resilienssiä ja sitä, että se kääntyy niin kuin toiseen suuntaan, hyväksynnästä jotenkin kyse, just sen avuttoman ja heikon puolen hyväksynnästä. Et mä ajattelen jotenkin, että ne katkeamiskohdat, just mistä te puhuitte, että mä ajattelin itse, niin kuin, että ne liittyy johonkin sellaiseen jäykkään turvastrategiaan, että ei nimenomaan saa olla niin kuin heikko ja jäätyvä ja avuton. Sä jo mainitsit sen resilientin sanan tai joustavuuden tuossa. Jatkaisitko sä? Me puhuttiin vähän siitä heikkoudesta, hyväksymisestä. Niin, mä ajattelen, että se myöntäminen ja hyväksyntä on niin olennainen sana näissä kaikissa selviämisjutuissa, että miten voi myöntää ja hyväksyä oman rajallisuutensa, koska me ollaan kaikki rajallisia. Kukaan ei iloitse siitä kohdasta, kun törmää omaan rajallisuuteensa, mutta me kaikkihan tehdään sitä kuitenkin. Ja silloin se hyväksyntä siihen kuuluu. Tässä kohti hyväksyntäsana on vielä ihan hyvä. Sitten mä ajattelen, että joissakin kohti mun mielestä suomen kielen sana hyväksyntä on hankala, kun siinä on se hyvä kantasanana. Niin sitten se kuulostaa siltä, että ikään kuin mä sanoisin, että on hyvä, että kävi näin. Enhän mä sitä sano, että se on hyvä, vaan että mä pystyn hyväksymään, mä pystyn vastaanottamaan tämän kokemuksen tai tilanteen kaikesta huolimatta, vaikka tämä sattuu ja on kova. Ja se on,
se on lähtökohta selviämiselle ja sille, että ei tarvitse jäädä siihen häpeään, vaan että voi lähteä sitten myöskin jotain muuta. Mut eikö häpeä ole terve tunne moniin tilanteisiin myöskin? Sitten on se kysymys siitä sen määrästä ja kestosta ja laadusta. Joo. Ja mä ajattelen ja sanon asiakkaille hyvin monissa tilanteissa niin, että terve tunne sairaassa tilanteessa. Sairas on nyt huono sana tässä, mutta se idea siitä, että usein kun on äärettömän kuormittavia, hankalia tilanteita, niin kaikki ne tunteet, mitä meille tulee, niin nehän on terveitä, oikeita reaktioita siihen tilanteeseen. Se ei kerro siitä, että olisi vika tai virhe tai väärin. Kiitos. Sen verran tuo kello tuossa naksuttelee, että nyt jos jollakulla olisi jotain kysyttävää tähän loppuun, niin voitaisiin ottaa kysymyksiä. Meillä on vielä hetki aikaa. Olisiko kellään jotain? Siellä on. Mä voin toistaa, jos sä kysyt sieltä. Jos ei kuulu, niin mä toistan sun kysymyksen. Kysy vaan. Kuulika kaikki. Onko resilientillä ihmisellä joustava mieli? Se on varmaankin yksi sana, mitä voitais käyttää siitä ihan hyvin. Sitten se voi olla montaa muutakin, mutta se on yksi varmaankin paljon päällekkäin tuleva ilmiö, miten sitä kutsutaankin. Kyllä, kyllä. Sitä on paljon käytetty. Resilienssi on ehkä se, mikä tulee just myöskin näiden ryhmien ja erilaisen yhteisöön. Me voidaan ajatella sitä, että ollaanko me kansakuntana resilientti esimerkiksi ja niin edelleen. Haluaisiko Katja jatkaa tästä vielä? Vielä lisää. Näen aikomuksia. Siellä, kysy vaan. Kuulitte varmasti kaikki. Sanokaa hip hei, jos ei kuule, niin mä voin toistaa. Mä voin toistaa ihan tämän meidän striimauksen takia, että kun on asiakkaita, niin tulevatko ihmiset sillä häpeäkulmalla vai puhutaanko ensin esimerkiksi ahdistuksesta tai jostain muista tunteista? Tulkitsinko tämän oikein? Hyvä, mä näin peukun. Haluatteko vastata kummassa järjestyksessä? Joo, tosiaan harvoin asiakkaat tulee häpeän vuoksi hoitoon, että se on tavallaan siellä niin kuin ikään kuin ei sanotettavissa asioissa, niin kuin muutenkaan vihanhallinnan pulma on sellainen, missä ikään kuin nimetään suoraan se tunne, että se on se ongelma. Ahdistuskin on tavallaan niin kuin kimppu erilaisia tunteita, niin sekin on sellainen jollain tavalla usein koodinimi jollekin muulle, mutta ikään kuin häpeän kanssa työskenneltäessä niin joudutaan tekemään vähän sellaista niin kuin penkomista, että löydetään se ikään kuin niiden sellaisten jäykkien turvastrategioiden alta se häpeä ja ikään kuin ne pelot, mitkä siellä ylläpitää niitä turvastrategioita. Se on niin kuin, se on semmoinen monimutkaisempi vyyhti. Mä pikkasen jatkan tähän kysymykseen liittyen, että ahdistuneisuus, ehkä unettomuus, jotain sellaisia, niin kuin tuletko sä siinä kohtaa ajatelleeksi, tai otatko itse, millä tavalla sä niin kuin jotenkin mielenarkeologina kaivat siinä kohtaa. Tuleeko se sulle mieleen, että tässä voi olla esimerkiksi kiusaamista tai jotain semmoisia kohdentuvia kokemuksia, että se häpeä sieltä tulee, jos on vielä ahdistunut? No yleensä sitä käydään tavallaan aina sitä sellaista oppimishistoriaa ja sitä lapsuuden maisemaa ja usein myös käytän tällaista skeematerapeuttista lähestymistapaa, missä käydään ikään kuin nämä miten ihminen on oppinut olemaan suhteessa muihin ihmisiin, millainen hän ajattelee olevansa ja mitä hän ajattelee, että minkälaisia ihmiset on ylipäätään.
että siellä usein sitten niin kuin skeemoista nousee tämä häpeä ja eristäytyneisyys, jos se on niin kuin yhtenä siellä. Mutta että toki se voi näkyä niin kuin muuntautuneena jollain tavalla. Voi olla vaikka hylätyksi tulemisen pelkoa, mihin liittyy myöskin sitten tätä häpeäteemaa. Että se voi olla niin, niin kuin monenlainen se häpeäpulma. Krissa. No siis joo, hyvin paljon samaa ehkä eri sanoin, mutta että ehdottomasti niin, että en muista äkkiä 20 vuoden ajalta ketään, joka olisi tullut häpeä otsikolla, vaan että se tulee sitten jonkun ajan päästä. Joskus voi olla niin, että sen on kuulijana jotenkin kuullut sieltä jo varhaisemmassa vaiheessa, ja se tulee ihmiselle täysin yllätyksenä, että hei, nyt mä ymmärrän, että mullahan on joku häpeä. Ja se voi olla niin kuin ulkopuoliselle kuulijalle yllättävääkin, että se tulee yhtäkkiä. Ja sitten joskus se on yhteinen löytö, että polut on tietenkin hyvin erilaisia, mutta ei ole sisäänheittotuote tämä häpeä kyllä yhtään. Tässä kohtaa, jos sallitte, niin illan juontaja, joka toimii seksuaaliterapeuttina muun muassa, niin sanoi, että se voi olla ihan tällä alueella, se Joo. voi olla sisäänheittotermi. Eli seksuaaliterapiassa monasti, ja nehän liittyy sitten pikkasen usein vähän eri asioihin, niin se häpeä voi olla siis ihan ensimmäisessä vastaanottotilanteessa semmoinen, että jos ihminen saa sen jotenkin sanottettua tai sitten kun ilmoittautuu vastaanotolle, niin kirjoittaa sen, usein mielellään kirjoittaa. On joskus ollut tilanteessa, jossa laitetaan lappu mun eteeni, koska se on vaikea sanoa. Mutta olisiko vielä muita kysymyksiä? Nyt on vielä ihan hetki aikaa. Jos mä en näe sinne ihan takariville, niin hihkaskaa, jos siellä on käsiä ylhäällä. Mitä olet aina halunnut tietää häpeästä tai resilienssistä? No sitten me voidaan vielä, käytetään vielä niin kuin tämmöiseen loppunousuun hetki. Mitä sä haluaisit kysyä Katjalta vielä häpeästä? Oletko lukenut muuten Katjan kirjaa? Olen lukenut ensimmäisen kolmasosan, en ole lukenut koko kirjaa, täytyy tunnustaa. Se kevenee loppua kohti. Okei, no pitääkö mun kotimatkalla nyt jutella? Ettei tarvi hävetä. Mutta siis ihan rohkeasti kerron häpeellisesti, että en ole lukenut koko kirjaa. Mutta siis se, minkä mä voin sanoa, kun se mitä siitä olen kerännyt lukea, niin se oli tosi mielenkiintoinen, koska mun mielestä ne täydentää toisiansa. Puhutaan samasta ilmiöstä, käsitteellistetään sitä eri lähtökohdasta eri tavalla, mutta ollaan kuitenkin kovin lähellä niin kuin sitä samaa asiaa. Mutta mitä puolta valitaan valottaa, mitä puolta valitaan, mitä kautta valitaan lähteä liikkeelle, niin ne on nyt ihan samoja tilanteita ja sitten ne on vaihtoehtoisia reittejä ja näkökulmia ja varmastikin toisiaan täydentäviä. Ei ole olemassa lähestymistapaa, joka sopii kaikille, vaan se on aina edelleenkin yksilöstä kyse, että mitä kautta kukakin pääsee helpoiten eteenpäin. Tämä oli nyt varmaan se vastaus tähän kirjakysymykseen. Se oli hyvä vastaus muutenkin. Teit jalat suusta, niin kuin ajattelee Katjan kirja. Mitä Katja? No joo, Oletko sinä ehtinyt lukea? Ei tarvitse No niin. Mutta mitä tästä kaikesta, mitä ollaan puhuttu, niin sulle tuli mieleen, mitä haluaisit vielä kysyä? Kiinnostaa siis tämä kirjaprojekti-homma. Miten lähdit tekemään kirjaa tästä? No tämähän oli tämmöinen kolmas kerta toden sanoa, koska tämä resilienssi on, kun Suomessa ei ole sanaa, niin me ei tunnisteta ilmiötä niin hyvin ilman sitä sanaa, eli siitä täytyy ryhtyä puhumaan. Ja sitten erityisesti sosiaali- ja terveydenhuoltoalalla se on täysin hukattu voimavara mun mielestäni. Me ei osata lähteä sitä tukemaan, vahvistamaan. Me ei osata lähteä resilienssi edellä niin monissa kohdissa, missä meidän mun mielestä pitäisi. Mutta että mä oon kolme kertaa aloittanut tämän kirjan ensin yhden kollegan kanssa ja arki ajoi ylitse juuri tämä häpeällinen kiire. Ja toisen kerran piti kokeilla samaa. Nyt kolmannella kerralla lähdin yksin liikkeelle ja nyt oli mahdollisuus ottaa sitten, sain siis apurahaa niin, että pystyin kirjoittamaan puoli vuotta, niin se mahdollisti sen, että pystyi tekemään sen ihan oikeasti. Tämä siis vaatii tietynlaista resilienssiä, että saatiin resilienssikirja aikaiseksi. Ensimmäisen kerran tähän lähdettiin oikeasti 2000-luvun alussa. Silloin olisi ollut tosi paljon vähemmän sanottavaa, koska tutkimusta oli niin paljon vähemmän, että voi sanoa, että nyt tähdet oli oikeassa asennossa, että nyt rupesi olemaan jo sanottavaa, koska tutkimustakin rupesi olemaan kertynyt.
Eli sen piti mennä just näin. Sen sovitaan niin. Hei, kiitos. Tämä piti mennä just näin. Mä oon kauhean iloinen näistä kirjailloista siinä mielessä. Musta on aika harvinaisen ihanaa keskustelua, kun näissäkin on linkki. Ja te pääsette kertomaan omista kirjoistanne ja löydätte tämmöistä yhtäläisyyttä. Hienoa, että tässä kun kaikki kirjamessut on peruttu ja muutkin kaikki kirjoihin liittyvät, meillä on tämmöisiä iltoja. Pääset ihan kohta pois, mä näen tuossa jo lähtökuopissa tuossa. Kiitos Krisse, Salmi, kiitos Katja. Ja huomenna on uusi kirjailta ja silloin me puhutaan surusta ja kuolemasta. Et nekin on tietysti temaattisesti aika lähellä. Ja unohdin sanoa oman nimeni, juontajana on tässä ollut Anja Snellman. Toivottavasti tuutte huomennakin. Kiitos.